Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan Linnanmäki-haastetta. Meillä on täällä haastossa hatussa kymmenisen eri haastetta, mitä täällä Linnanmäellä suoritetaan. Mitkä se on joukkueet tänään? Siis kyllähän mä nyt kerrankin Kevinin kanssa haluan olla. Okei. Tänään Kevin ei tarvi vahtia, hän voi sekoilla ihan vapaasti. Yes. Meitä ei vahdita. Ei enää lapsen vahtia. Voittajajoukkue saa valita laitteen, mihin häviäjäjoukkueen pitää mennä. Valkatkaa te vaikka eka sieltä. Mitä sä toivot? Mä toivon 1 000 000 euroa. Toivotaan, että se on 1 000 000 euroa. Voi sanoa, että sitä ei ole kyllä siellä. Läpäisi kammukuja säikähtämättä. No niin, let's go! Mites Kevin, ootko tuommoisten pelottavien juttujen ystävä? No joo. Meidän suvussa ja perheessä on semmoinen käytäntö, että ei saa yhtäkään päivää elää ilman, että säikäyttää jonkun ihmisen. Meillä on joka päivä kotona semmoista, että niinku huukot lentää ja... Ei oikeesti ole vitsi. Miten Roponen ja Roni, onko tässä semmoista niinku menneisyyden kaipua, kun tänne palaatte yhdessä? Ai niin, totta. Ai että. Mä unohdin Ronin suosituimman videon thumbnailissa. Kyllä, paljon yhteisiä muistoja täältä. Kattokaa, toi on lähtenyt menee tosta toi yksi. Oho, teillä on sit yksi yritys. Jos te epäonnistutte, niin te ette saa pistettä. Ja Olli on tuomarina, ei mitään säälipisteet sitten. Hän on ronkka meno. Saadaanko me lisäpiste, jos me säikäytetään Olli? Saatte. Ei saa mua säikäytetä. Ja 10 lisäpistettä, jos Olli pousuu. Mitä mä oon? Ei, se on varmaan tuolla. Mä ollaan ihan kujalla. Mut ei vielä kammokujalla. Toivottavasti se Ollin pelle nyt ei oo tuolla. Eiku tuossahan se on, kato. Se on mallinnettu. Mä en tiedä nyt Ollin siitä hahmosta on tehty tommonen 3D-mallinnus. Siis kokonainen laite. Eiks sitä kertonut? Ei saa hirveesti puhua näistä bisneksistä. Okei, ei muuta kuin olkaa hyvä. Eikä pienintäkään säikähdy sitten. Ei pienintäkään. Tsemppiä. Muista Kevi ottaa aurinkolasit pois. Aurinkolasit pois, joo. Hei, 3D-lasit pitää ottaa jos. Ai niin, 3D-lasi. Ollillekin. Tosta. Do you have a favorite feature to use in here? Yeah. Something? Check this out. Wow. So that's pretty neat. Onneksi toi tehtävä tuli noille eikä meille, nimittäin sä et ois koskaan läpäs. En ikinä. En siis niinku, en missään tilanteessa. Joo. Mitä joka viis? Tilaajiahan Roni Bakkanavalla on se 600 000 ja vähän päälle. Niin, eikö se meinaa sitä, että joka kymmenes suomalainen tilaa tätä kanavaa? Jos tehdään tämmönen testi, että koitetaan löytää täältä joku Roni Bak-tilaaja, ja jos löytyy, niin annetaan sille tää 10. Oi. Kato tää! Näyttyykö se nyt siitä? Kato Olli, kato sitä! En mä halua! Nyt se on jotain bugaa. Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Moi, satutteko tilaamaan mun YouTube-kanavaa? En. Hei, 3 kysytty, 0 osunut. Mikä se oli? Joka 6. Joka 10. Joka 10. Tässä voi mennä heti. Hei Olli, tiedät sä, että sun pitää mennä edestä kuvaa, että sä näet naa. Mä voin sun pitää kävellä. Sun pitää mennä. Mä voin mennä perusvastaan. Me vaan. Anteeksi, satutteko tilaamaan mun YouTube-kanavaa sattumalta? Itse asiassa ei, mutta kypärät on sattumalta. Okei. Käykää te nyt teistä tilaa, please. Ei vaan. Mitä? Peili! Ei, tää peilihuone. Tää on tää. Mihin mä meen? Kevi, johdata meidät. Moikka. Satutko sattumalta tilaa mun kanavaa YouTubessa? En oo. Okei. Satutko tilaamaan mun YouTube-kanavaa sattumalta? En itse asiassa tilaa. On nähnyt vähän oloa, pitäis edes yksi löytää. Satutko sä tilaamaan mun YouTube-kanavaa? Siellä on Barcelona, Veksi löytyy, toimistopojatkin löytyy. Hei! Hei! Olli! Mä oon täällä! Missä sä oot? Täällä! Ai jumma! 0/8, jää tää 10 ihan turhaa käteeltä. Kaivoin sen lompakon. Se oli varmaan siinä sitten. Ei vaan, mä oon käynyt tuon niin monta kertaa sen peilikujan takia, kun se on muodosti niin makea. Se on hauska. Mihin kaikki muuta hävinnyt? Ja sieltä tilattu kanava, ole hyvä, 10 €. Ja ei muuta kuin kivää kesää. Jes, löytyi. Tila kanava. No, tuliko pisteitä? No siis, sehän meni silleen, että
me säkyteltiin Ollia ja ei me itse niin voi oikeastaan. Säkätiks noin? No ei ne kyllä oikein. Okei, okay. No okei, 1-0. 1-0. Oho. Helppo peli. Mulla on hyvä onni näissä. Okay. Ei tuu mikään paha nyt toi lappu tosta. Syö hattara minuutissa ilman käsiä. Eli hetkonen, otaks mä nyt vetää se hattara sitten? Sanoinko mä niin? Se on, riippuu siitä, että kuinka hyvä niinku headgame on. Tai silleen. Headgame? Niin. Miten hyvä headgame Kevin sulla on? Otatteko te vlogikameran tähän? Vlogi XDXDXDXDXD. Oho, remix. Tämä on tämmönen musavideo. Oi, kato. Onko se näin iso? Kiitos. No niin. Ei, terve. Siis minuutti aikaa. Mä tungen tätä. That's what she said. Ootteko valmiina? Ollaan valmiita. Okei, okay, kolme. Ei tässä mitään. 2, 1, suorita! Sanois oli ihan kova vauhti tulee päin naamaan. No niin, ota siitä. Et sä voi tälle jää fiilistelee. No niin, hyvä. Elata kaikkia kello. Tuossa niin lähti. Ei herra jestas. Nykii tolleen. Kato, se nykii. Nyt kättää tolleen pikku. No niin, hyvä. No niin. Meni leuan alle. Kohta se irtoaa tuolta juuresta. Ei oo, se ei oo hyvä. Siis mun tulee tästä mieleen joku kala. Puolesvälis. No niin. Hyvin menee, ei mitään kiirettä. 20 sekuntia jäljellä. Jaksaa. No niin. Ehkä jos hei, niinku Jesse Pynnönen. 5 sekuntia. 4, 3, 2, 1. Ja aika. Melkein puolet meni. Tai about puolet. En mä toivon, että on noin iso. Hei, mä vedän tän lopun 15 sekunnissa. 15? Aika alkaa nyt. Oikein on toki aika tydi sendaa tolleen. Mitä oliks jo siinä? Okei, no te johatte 1-0 ja ei muuta kuin... Voita palkinto jostain kojupelistä aikaa 5 minuuttia. Aika alkaa NYT. Nyt! Nyt mennään Kevin. Eihän täällä ole kuin 1 koju auki. Mitä ihmettä? Se on vaan joku tommonen herkkupaikka. Eihän meillä ole... Ei tosta voi voittaa mitään. Mennään tästä läpi. 5 minuuttia mennyt. Älä Kevin rupe, älä no, pakko, sori. Pakko sendaa. Nyt käy huonosti. Kevin, naruveto! Siis voittaa aina! Saaks tällä naruveto? Sillä ei ole tästä naruveto. Eikö? Eipä ollu. Meikä ottaa tryhard-moden päälle. Aletaan tikkaa heittää. Mä oon toimiston tikkamestari, niin mä näytän nyt meille, miten tää tikkaa pistota. Oi perhana! Mihin tää käy? Minuutti! Joo, mäkin otan. Nyt maailman nopein peli. Okei, maailman nopeimmat tikat. Mä voin aloittaa, sä voit naulaa tän sit. 13. 2. 17. Paljonko pitää saada pisteitä? 80 pistettä niistä. 80. Kevin, mä luotan sun. Osuis tauluun. Ui! Mut se olikin ykkönen. Oli. Melkein bullseye. Oi vitsi. Oi tupla yksi. Okei. Okay. Okay. Nyt pitää osua 60. Ui! Come on! Mietin, come on. 7 pisteestä. Oh, 7. Yhtäkkiä perus bullseye sieltä. Lähellä käytiin, mutta se meinaa sitä, että me vedetään seuraavaksi atusta. Nyt jotain, joka on tosi helppo. Me tarvitaan pisteitä. Läpäise hurjakuru liikkumatta. Liikkumatta? Mitä? Onko se vesi? Kyllä, se on se vesi. No, mut hei, lämmin sää, kesä kuivaa, minkä kastelee. Niin, ja se on sijoittumisesta kiinni. Otetaan oikeat paikat, niin ei kastu. Voi jumala. Kulta toi oikein, nyt kato, oi, kato siitä kun... Iskee liekki. Se olisi sitten menossa. Siellä ne kaverit jonottaa. Vilkutetaan niille. Eikä vilkuteta. Hei. Okei, tää kohta on jo valmiiksi märkä, niin mä en mene siihen. No, tää on kokonaan märkä. Tähän todennäköisyys on nyt, että me kastutaan isompi. Mä menen niinku toiselle puolelle, niin tää on nyt jompikumpi. Nyt Veikka, me tarvitaan niitä pisteitä. Nyt ei perhana hävitä tätä. Joo, eli paikoillaan vaan. Ihan paikalteen. Tää ei oo paha. La da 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 da. Oho, onpa pimiä. Olli, mitä tuotanto sanoi, että saako hypätä tosta kyytiin sitten? Saa hypätä. Okei. Tää on ihan sairaan kuumottava, kun ei saa liikkuu. Niin joo. Mä en ole koskaan vetänyt sen tälleen. Ei! Viisenttinen. Yritätkö niinku toivoa jotain? Kun veteen heittää kolikon, niin se tuo hyvää onnea. Meillä on ihan kauhean vauhti. Niin, miksi meillä on näkö vauhti? Vähän on kesäaika painoa tullut, niin mennään tuplanopeudella.
No niin, onnea! Tää on ihan lopussa, ei ole varmaan enää. Ai! Oho. No niin, ja sieltä tulee viimeinen vesikutous. Oi. Kevin ja lainaten, se on ihan fidi, kastuuko selkä? Ei! Niin ei jäädä hengaan tähän. Mene! Oh, niin käytiin lähellä. Tehkää tilaa. Läpi tulee Lintsin kuninkaat. Liikuitteko? Ei liikuttu senttiäkään. Oltiinko ois ollut tappi, Peli on 1-1. Olkaa hyvä. No. Sä saat nyt valita mun puolesta. No niin, sieltä otetaan toi tosta noin ja käy kingi laitteessa niin, ettei ilme veräydä! Tarikat oikeesti. Kevi, anna maata lapu. Anna maata, Kevi. Nosto on ostopäätös vai miten se menee? Nosto on ostopäätös. Ilmeen värähtäminen, no sitä ei lasketa, jos G-voimat iskee päälle ja naama vähän venyy. No se tarkastetaan nauhalta. Roponenhan ei ikinä käynyt siis. Kaikki on hyvin Roponen. Jännä juttu, kun tässä laitteessa ei ole yhtään jonoa. Se on huollos, harmi! Ei, onko? Koska se kingi on nyt huollossa, niin minä ja Veikka ollaan okei sen kanssa, että meitä sittenkin rakettiin. Käy. Oot sä raketissa käynyt ennen? Ei. Et sä oon raketissakaan käynyt? Voi terve. Mekin tullaan vahtimaan, että te noudatatte sääntöjä. No ettehän te nää meidän naamoja. Ei, mut mä pystyn kattoon silleen vinoon. Joo. Oot sä niinku ikinä ollut missään, mikä tippuu kovaa nopeesti? Ei. Totuuden hetki. Uhuuks tää? Come on. On se nyt perkele kumma juttu, kun aikuiset miehet peleilee Linnanmäellä niinki pikkulapsi. Menkää oikeisiin töihin. Törkee, et sä voi tolleen sanoa. Sairasta. Joo. Tuomaroissa siltä puolelta, niin mä täällä. Joo, tehdään näin. Tää menee vain tähän. No niin, vähän. Muista Roponen, naaman peruskokeinen on. Ei niinku mitään, ihan pohkana. Ai joo, nyt mennään. Jumaa. Noista naama. On vaan ihan straight face challenge. Oi. Tämä oli hauska, mitä hemmettä? Ei hymyillä! Miten siellä pysyy? No Kevin on ihan niinku patsas. Mä vähän kurkin, että Roposel voisi tulla pieni hymy, että se nautti tästä. Jep. Ei ollut hauskaa. Oli. Mutta sä oot semmonen vakava nauttija. Vakava nauttija? Mä väitän, että Roposel tuli pieni hymy. Tuli. Ei. Et hymyilly. Hymyilit. En hymyilly. No mutta toi on ennen lähtöä. Kato, nyt lähdetään ylös. Kato, ai, hymy! Se oli puhuminen! Mitä sanoo tuomari, onko puolen pisteen arvoinen vai nollan pisteen arvoinen? Kyllä tossa selvästi vähän liian hauskaa pidettiin sääntöjen vastaisesti, joten puoli pistettä. Puoli pistettä, okei. Mennään eteenpäin. En hyväksy kohteluamme. No mutta täältä tulee laula ukkonnoa ukkolaitteessa. Lauluhaaste. Veikka ja Roni, me tullaan tuomareiksi mukaan teidän taakse, kun me ei usko, että te laulatte muuten. Okei. No siis käy. Herranjestas! Tää on vähän niinku Teslalla kiihyttäs, mut silleen, että kiihyttää 90 asteen korkeuteen, sit vetää pää ympäri semmosen flipiin, tulee takaisin ja sit vetää saman pakilla. Joo, kyllä mä ton on tehnyt, mutta en pakilla. Ah, te menette sinne. Joo, me vaihdetaankin yhtäkkiä. Treidata. Eli viisi valinta. Ukko Noa. Siis nyt muistetaan se. No niin. Terkku Jolli. Missä vaiheessa pitää aloittaa? Oi. Ja sitten kovaan ääneen. Ja kolmannella YKK. Ukko Noa, Ukko Noa oli kunnon mies. Kun hän meni kaunan, laittaa lausunnin laulan. Ukko Noa oli kunnon mies. Miten se loppuu? Menikö vähän liikaa? Ei, jos tuli käännös ollut moment. Michael Jackson. Nyt katsot kameraa. Nyt sanot, että... Ihmisteho sekoitin. Vedä puoli litraa pirtelöä ja mene kieputtimeen. Nonniin! Molemmat ottaa niinku puoli litraa. Joo, se on toi iso muki. Okei, puoli litraa pirtelöä. Okei. Herranjestas. Tsekkaa tää. Mitä? Ihan hullu. Voidaanko me alkaa vetää näitä jo? No mä vedän tätä koko ajan. No vedetään sitten. Kevinillä on uusi tiimi. Tässä on mun Kamu, Samu. Terveisiä Nikolle. Sanonko terveisiä Nikolle ja Santulle? Tää on niin hauska, kun näitten kaikkien naamat on pikseliä. Ei oikein saa selvää.
Sä jätät Kevin tämmöstä niinku loputonta treiliä itse taakse, mistä näkee jengi, mihin sä meet. Ollaan saavuttu laitteelle. No niin, menkää jonoon nyt. Menkää jonoon. Mutta en mä nyt ehdi tätä syödä jonossa. En mäkään ehdi. Onkohan toi semmonen laite, että se pyörii paljon? No jos katsoo tuon laitteen muotoa, niin mä en tiedä mitä muuta se voisi tehdä kuin pyöriä. Totta. Nautitaan me pirtelöistä ja ihmetellään. Skål. Skål. Masuttuu mahaa. Me pitää vetää nää pirtelöt nyt äkkiä. Ai mä aivot jäisyy. Äkkyy kävi 2 metriä, missä se on. Kyllä. Robone, joko on pirtelö imetty? On imetty, just vedettiin viime. Ja Robone, se siivoo, joka laattaa. Mahat on nyt siinä pisteessä, että mitä vaan voi käydä. Tää ei tuu päättyy hyvin. Tule sul ulos. Häh? Tule sul ulos. Ei. En mä usko. Mulla on vähän huono olla. Onko? Vähän. Kestää pöri siihen suuntaan, että jos mä oksennan, niin tulee sit sun päälle. No älä viitti. Mua rupeaa jo valmiit oksettaan ihan heidän puolesta. Mullakin ihan yskittää, kun niin täynnä jäätelö on ja sieltä vetää. Oi, oi. Mieti, kun sä oon vetänyt niin se jättikupin pirtelö ja se pyörit tuolla. Tää on itseasiassa Kevin, tää on aika siisti. Tää on aika siisti. Mitä? Mä kuulen sua! Niin, että on siisti! Nyt muistuu pahalta, mulla on huono olla. Silloin yleensä asiat on huonosti, jos Kevinkin näyttää pahoinvoivaa. No siisti, mä sanoin! Mikä on siisti? Se laite! Mä ei oo kauan siistinä! Mitä se huutaa siellä? Vielä 50 pyörähdystä! Koittakaa kestää! Se vaan kiihtyy! Ai, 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 ai! Mä en tiedä yhtään missä mä oon, mihin mä meen, mutta tää on ihan kiva. Toinen kierros, toinen kierros. Näin se on outama sitten. Mä en tiedä, että on näin paha. Ei herranjumala. Nyt tulee vähän paha fiilis, mä vien just tähän laitteeseen. Eiköhän me nyt enää mennä. Olis tää tässä. Oli se aikamoinen tehosekoti. Eiks ollu? En mä tiedä, olisinko mä halunnut tuota pistettä itselleni. Hävin vaikka koko haasteen ihan sillä hinnalla, ettei tähän tarvi mennä. No mutta, se on meidän vuoro. No niin, joku muu kuin pirtelöhaaste. Voita derbyssä. Molemmat joukkueet suorittavat tehtävän. Eli hetkonen, siis tekin voitte saada tuosta pisteen. Mitä, mitä? Siis voidaanko voittaa derby? Kaikki mennään pelaamaan. Jos jompikumpi joukkue voittaa, saa yhden pisteen. Mutta ei derbyä. Ei se senda anneta myöhemmin. Tuleeks happy ending? Siis mä en ymmärrä sanaakaan, mitä puhutte. Kuuluhinta. Entäs prosentit? No niin, mennään. Mä oon kyllä siinä derbyssä ihan surkea. Mä en muista, onko mä niinku pelannut sitä ikinä. Mutta eikö se ole semmonen palloheittopeli? Älä sano, sä et oo koskaan pelannut sitä. No mä oon vähän käynyt tieks täällä. No vois kuvitella, että Siilinjärvellä olisi just jotain tommosia hevospelejä. Siellä derby meinaa jotain ihan muuta. 50cc derbysenda lipalle ja ai että mopomitti perjantaina kaikki sinne. Noni. Ootte sitten valmiit ottaa ällää? Mä otan 2, niin sit tulee tupla V. Hei, yks pikku kikka. Otan vielä yks. Hyvä. Noni. Elikkä, onko kaikki pelaajat valmiina? Kyllä! Let's go! Hyvä. 3, 2, 1. Hyvä, Kevin. Come on! Hei, nelonen tulee! Mulla tippu pallot! Mene! Come on, Veikka! Mä oon kärressä! Mitä? Come on! Ottakaa siitä! Ottakaa siitä! Mä taisin yksi pallo pois tuolta. Hetkone! Come on! Onks tää siili? Ota jompikumpi. Tämä. Totta kai. Loistavaa! Come on! Hei, tuomari! Nyt on niinku... Roni pelas 3 palloa. Minkä takia sulla oli 3 palloa? Mä luulin, että se on 3. Olli, sä oot rehellinen mies. Sä oot hyvä ihminen. Sä tiedät, mitä pitää tehdä. Mä pisin käteni nyt, kun mä en nähnyt peliä yhtään. Pakko myöntää. Toivottavasti näkyy nauhalla. Tuolla oli tuomari. Hän ei nähnyt mitään. Kyllä. Eikö se silloin, jos huijaa tuomaria, niin se on silloin ihan säännönmukaista. Yes. Eli yksi piste meille. Päästään 1.5 johtoon. Ja hattu, ei muuta kuin kouraa. Ja... Kuka ottaa? No mä otan nyt tosta. Läpäisen puuvuoristorata silmät sidottuna. Ei muuta kuin silmät kiinni ja menoksi. No, me vähän ehkä juksattiin tuossa. Otettiin viereisestä pallot meille. Että oli 3 palloa. No niin. Kuulitko Kevi? Mitä? Myös just juksas, kummat katti 3 palloa, ne otti jostain viereen. Siis ottiks Veikkakin? Joo.
Mulla on mikki päällä. Niin on, niin on teilläkin. Ei mä laita just kiinni. Eikä laita. Ei. Mun asianajaja sanoi just mulle, että mä en kommentoi tähän mitään. Ärsyttäis muakin. Tänään ei ollut pitkä matka tästä teidän seuraavaan pisteeseen. Mihin pisteeseen? Tosin te voitte mennä tästä suoraan sinne, jos te haluatte. Tää ei oo hauskaa. Ei. Älä ei. Virnuile. En mä virnuile. No niin, parempi. En mäkään nauraisi, jos mä olisin trash. Me ollaan team voittajat ja noin on team inisiä. Mut siinä on kaksi hyttystä. Niin. Tässä on team offspray ja täällä on. Ja nyt ei kurkita. No ei kurkita. Lähtikö tää jo? Ei lähtenyt vielä. Sanokaa sit kun tää lähtee. Jos mä näkisin jotain, niin mä sanoisin nyt, että oi vitsi, täällä on hienot maisemat. Oi. Okei, tää on vähän on jännempää tälleen sokkona kyllä, pakko sanoa. Missä me ollaan? Vedetään silmälaput pois, niin me ollaan päädytty Keravalle. Siellä mennään! Ja nyt mennään, nyt mennään tunneliin. Nyt mennään. Tämä on kyllä tosi jännä kokemus tälleen, ettei niinku näe mitään. Nyt mäkään en näe mitään. En mäkään. Sanotaan näin, että ukko avas mun niska, mutta tää laittoi takas jumiin. Ollaan perillä. Eikö tää lähtenyt vasta? Te olette nyt puolella pisteellä ja se on meidän viimeinen tehtävä. Teidän viimeinen tehtävä? Kyllä. Oot siellä. Läpäise vesilabyrintti kastumatta. Yksi yritys. Se on aika vaikee, mutta ollaan me ketteriä kuitenkin. Se on totta. Eli me ollaan häviöllä puolella pisteellä tällä hetkellä. Jos me läpäistään tää, me voitetaan. Jos ei, me hävitään. Tää on kyllä vaikee. Se on ainakin rehtii peli. No, onko tänä päivänä mikään ollut rehtiä täällä? Että... No, vähän on kyllä kyseenalaista. Siis oikeesti, missä on hyttysmyrkky? On toksista porukkaa yrittää myrkyttää meidän. No niin, ota tästä. Kevin haluaa kyllä sen verran special-efektejä tähän videoon, että saa nähdä, tuleeko tänä kesänä ulos. Niin, ihan vaan tälleen katsojille, että on kuvattu 2010. Kyllä. Okei, Veikka, rauhallisesti naulataan tää. Mä oon ollut aikaisemmin tommonen vesiputousanalyysitekijä aikaisemmassa elämässä, jotenka mä osaan laskea tän räiskymisen. Eli nyt ei mennä, eikä nyt, vaan nyt. Mene! Hyvin menee, Roni, ei mitään hätää. Oi! Nyt juokse, Roni, juokse! Hyvä. No niin, sit tässä on tämmönen. Oi, sieltä tulee. Ja tosta välistä. Tää on hyvä, kun tässä on näitä muksuja, niin ne vähän vaikeuttaa. Limbo! Oi, come on. Toi on kyllä kauhea, se on suoraan tohon ketjuun. Tota ei voi. Ei voi selvitä. Tossa on hirveä lätäkkö. No niin. Mikä? Noin! Pitää taas vaan sentä. Oho, pikku swigu tuli sieltä. Ei, me ollaan ihan loppusuoralla. Sieltä vielä viimeiset, varo nyt. No niin, ei sieltä tule mitään. Ja sieltä! Täysin kuivana. Rutikko. Täysin kuivana. Ja kamera pysyy tästä yläpuolella. Niin, nimenomaan. Ei oo kohteliasta ei kuvata sinne alaspäin. No siis aika hyvin, lukuun ottamatta noita Veikan shortseja. Joo. Siis mitä sulle on tapahtunut tohon? Ei, siis tää ei tullut tuolta. Okei. No, puoli pistettä. Puoli pistettä. Me otettiin tosta puoli pistettä. Okei. Tehdään. Kyllä. Voitte kommenteissa sanoa, kumpi voitti oikeesti. Nyt tapahtuu jotain. Siis tiedätkö sääkään tätä? En mä tiedä, mitä täällä tapahtuu. Hetken kun silmä välttää, niin Kevin on uimassa tuolla laitteella. Okei, koska Veikan shortsit vähän kastui, peli on tasan. Ja viimeiseksi haasteeksi vedetään narun veto. Ja kumpi joukkue saa Ollille kivemman yllätyksen vedettyä voittaa. Muista Olli, sä oot ollut koko ajan noiden puolella. Kyllä. Joten muista loppuun asti kannustaa omaa tiimiä. Nyt on ihan puhtaasti puolueeton tää tuomarointi. Että mä tykkään kivoista jutuista ja... Nyt reaktio ratkaisee. Muista! Itse asiassa, älä muista mitään. Siinä on teille lippu. Me vedetään eka. Täältä päästä valitsee naru ja sieltä on ensimmäinen. Onko mitään tietoa, mikä olisi hyvä naru? Niinku huonommasta parempaa. Mä oon ite menen sillä fiiliksellä, että mikä niissä silleen kutsuu itseään. Että silleen, siis mikä tuntuu sielussa oikealta. Mä sanoisin, että on tää. Se on se. Sieltä vaan kiskot oikein kovaa. Kiskominen on ostopäätös. Kisko.
katoa. Mitä sä oot vanha futbolli? Virallinen kisapallo. Minkä värisen sä haluat? Värinkin saa valita. Siinä. Ole hyvä, Olli. Ei. Siis sä oot Olli siis... Mitä? Sä oot pelannut pitkä ura Nurmijärvellä. No, mä 2 kuukautta niin. Harrastanut jalkapalloa. Joo, joo. Teidän vuoro. Olli, mistä sä tykkäät kaikista eniten? No, jos sä saat ton apinan tuolta, niin... Ei, vitsi, siellä on apina. Onks siellä apina? Mä näen vaan tässä 2 apinaa. En mä tuo niin. Mitään. No niin. Okei, kyllä se tää on. On apina oikeesti. Siellä on tommonen dinosaurus. Dinosaurus! Mä rakastan dinosauruksiin. Noin. Kiitos. 2 tota vaihtoehtoa. Tää on aika armoton, koska tänään on ollut todella tasainen kilpailu. Mutta... Dino. Kyllä tää on kyllä jalkapallo voittaa tänään! Come on! Jalkapallo voittaa. Mä oon niin onnellinen tästä. Tää kruunas mun päivän. No ystävät, me valittiin teidän viimeiseksi laitteeksi Kingi, joka on nyt taas avattu. Te missä sitten se varmaan harmitti tosi paljon, niin ei haluttu jättää teitä pettyneinä lähtemään tänään Lintsiltä. Muistakaa sitten kovaa ääneen kehu, että me kuullaan täältä penkiltä. Ja Ropone, ennen kaikkea nauti. Nauti. Älkää nyt kiusatko Roposta liikaa. Sinne jono vaan. No niin. Maro. Hei, anna pusu. Ei nyt. Ei lasit. Herra jestas, lasit. Mun syke on melkein 120, kun mä istun tässä. Onko? Nyt vaan nautitaan kehuista ja ihanista kauniista sanoista. Kyllä. Roni on niin kiva, kun se antaa juoda toimistolla kaljaa. Hei, nyt ne menee. Siellä se on. Roni, sä oot kiva ja paras ja mä rakastan sua. Aika hyvä startti. Hyvä startti, mutta mites Veikka? Jamsa kans, Veikka ihan ok. Veikka on hieno sen takia, koska se on upea ihminen. Mä en pysty kattoo oikein. Ei jumala! Nyt Ropanen silmät auki! Ropanen on niin kakatoutti, ettei sieltä kuulu mitään. Mä katon sen jälkikäteen, mä en pysty. Avaa nopeesti! En avaa! Avaa nopeesti! Okei, tää on kyllä ihan paha rangaista. Mä katon sen jälkikäteen. Okei, avaa nopeesti! En avaa! Niin sä vaan! En avaa! Ai että nyt ne jäi hengaa tonne. Avaa! En avaa! Avaa! Mitä? Paljon sun syke on? Kuolin. No mutta tässä oli tämän vuoden Lintsit. Ei muuta kuin painakaa tykkäystä ja me nähdään seuraavassa videossa. Tilatkaa kanava. Hei, selvetti elossa. Kuulitko sitä ensimmäistä? Se kun mä kerroin, että Roni on kiva sen takia, koska se antaa juoda toimistolla kaljaa. Ei, sitä mä en kyllä kuullut. Ja se ei pidä paikkaansa.